paljon. Hyvää iltaa Tampere, oikein hyvää räyhäkkäistä iltaa Tampere ja Tampereen YO-talo, onpas oikein mukavata olla täällä. Mä olen Esko Järvelä, Epic Mail Band, ja me edustamme tätä räyhäkiertueen pääkaupunkiseudun osastoa, sanotaan nyt vaikka näin. Jos Paalanen on tuota Pohjanmaan osastoa ja sitten Pekkoinen pitää tätä paikallista osastoa, niin me ollaan sitten tuota vähän etelämpää. Vaikkakin Jani tuolla sähkiksissä on kotoisin Iisalmesta, Savon poikki, ja Anssio Kaustiselta niin kuin minäkin. Juho Passussa tulee Karjalasta ja tuota, Janne tuolla rummuissa on Raahen romuperältä. Mutta jos meitä tuolla nykyisellä kotiseudulla kysytään, niin mehän ollaan paljasjalkaisia helsinkiläisiä. Seuraavaksi soitamme meidän edellisen uusimman levymme nimikkokappaleen nimeltään Ryan Groove.